Esimiehen ja alaisen suhde on ilmeisesti meillä Suomessa aika problemaattinen, koska niin paljon siitä keskustellaan. Nämä tuntemattoman sotilaan esimiesalainen mallit on edelleen suomalaisten mielissä niin hyvässä kuin pahassa. Näinhän se taitaa olla. Minkälainen on nykyajan esimies? Minkälainen on tulevaisuuden esimies? Siihen yritetään saada vastauksia tässä seuraavassa keskustelussa. Onko käskiä vai mahdollistaja? Ja täällä lavalla meillä on tästä problematiikasta keskustelemassa 4 mitä erilaisimmista esimies- ja myös alaisasemissa ollutta pelastusalan vaikuttajaa. Ja tässä heti ensimmäisenä järjestöjohtaja Kim Nikula Suomen palomiesliitosta. Tähän otetaan pienet lämmittelykysymykset alkuun, eli kuvailepa muutamalla sanalla, millainen esimies sinä olet ja olet ollut. Äärimmäisen haasteellinen kysymys, mutta alkumetreillä tämä voisi kuvailla vähän niin kuin tämmöinen kehityskaari menee monessa asiassa muutoinkin, että alku oli, vaihdeltiin vaippoja ja yriteltiin opettaa niitä ja loppu meni sitten siihen, että muut vaihtelee niitä vaippoja ja mä opin sitten itse vähän vetäytymään kauemmas siitä tilanteesta. Jokainen esimies joutuu opiskelemaan ja kehittymään esimiehenä ja ainakin meidän viimeisen työolobarometrin mukaan, jossa työpsykologi totesi, että hän ei ole koskaan nyt näin hyvinvoivaa työyhteisöä, niin se on ollut se paras palaute. No entäpäs rehtori Mervi Parviainen, minkälainen alainen sinä olet ollut? Nyt täytyy olla varovainen, kun on esimies paikalla. Sepä se. Mutta sanotaan näin, että olen nauttinut alaisena olemisesta, jos esimies on näyttänyt toisaalta suunnan, antanut sen kehikon, missä mennään ja jättänyt riittävästi omaa toimintavapautta. Kiitos. Seuraavana paloesimies Jarkke Lahti, joka on myös vuoden palomies 2014 Keski-Suomen pelastuslaitokselta. Kuinka hoidit esimiestehtäväsi viimeisimmässä normaalissa työvuorossa? Viimeinen normaali työvuoro, en muista milloin viimeinen normaali työvuoro olisi ollut. Tämä on aika hektistä ollut viime aikoina menoa, eli on joutunut moneen asiaan ottaa kantaa. Mutta käytännössähän se työvuoro menee sillä tavalla, että aamulla tullaan töihin ja niin katsotaan, mitkä ne päivän tehtävät on. On niin kuin tavallaan jo määritellyt tehtävät siellä. Saattaa olla kouluttamista ja nyt on esimerkiksi meillä aika pitkälle ollut tämmöinen kuntotestausrumpa nyt alkuvuodesta ja se on nyt saatu päätökseen. Itse asiassa taisi olla viimeinen työvuoro, kun oli, niin silloin näitä vietiin. Ja tietysti sitten vastata siihen hätäkeskuksen kutsuihin siitä tai ihmisten kutsuihin hälytystilanteisiin. Sitä se aika pitkälle on nämä työvuorot ja niin myöskin se viimeisin työvuoro. Kiitos. Jari Sainio, minkälainen on SPVL:n puheenjohtaja, minkälainen esimies? Oikein mukava. niin mä vähän onnastelinkin. No vakavasti ottaen, tietenkin sitä on varmaan parempi, jos kysyy alaisilta, että millainen on, mutta että pyrkin ainakin olemaan semmoinen helposti lähestyttävä ja selkeä. Ja sitten toisaalta tuolla Varsinais-Suomessa niin koittanut näköjään olla ainakin aika paljon pois sieltä. Että Hyvä esimies on sellainen, joka ei ole paikalla. No joo, meillä on tässä kunnia saada paikalle lyhyen, mutta vaikuttavan uran pelastusalalla tehnyt pelastusjohtaja EVP vuoden palomies 2009, vuoden nuori johtaja 2010, Pia Vähäsalo, tervetuloa. Kiitoksia. Ja sulla oli meille alustuskin. Kyllä vain. Vietin unettoman yön viime yön, mutta varmaan vähän eri syystä kuin monet teistä. Ja syy oli se, että kun tulin eilen tänne ja tapasin erään henkilön ja hän muistutti minua, että muista sitten puhua huomenna vain siitä paloesimiesten työstä. Ja huomasin, että mä oon tainnut ymmärtää tämän annetun otsikon vähän eri tavalla ja soitin illalla kotiin ja kysyin siltä paloesimieheltä, siellä kotona olevalta paloesimieheltä, että apua, että mulla on ihan eri aiheesta luento tai alustus, että mitäs mä nyt teen, niin paloesimies sieltä kotoa totesi, että no se oli varmasti joku sun vanha pelastusjohtaja kollega, joka pelkää, että hänenkin pitäisi muuttua.
Eli ajatuksena tässä mun alustuksessa on se, että lähiesimies on aina se lähin esimies. Eli lähiesimiestyötähän tehdään joka tasolla organisaatiossa. Se ei todellakaan ole vain se paloesimies, joka tekee lähiesimiestyötä, vaan myös pelastusjohtaja on lähiesimies niille omille lähimmille alaisilleen. Ja siellä sitten organisaatio joka portaassa tehdään lähiesimiestyötä omien alaisten kanssa. Eli johtamista, esimiestyötä on hyvin monenlaista organisaatiossa, mutta nyt puhutaan todellakin siitä lähiesimiestyöstä, ei koko organisaation johtamisesta, vaan siitä ihmisten kanssa tehtävästä työstä. Ja oikeastaan ensimmäisenä voisi kysyä, että kuinka moni teistä on esimies? Ja toisella kädellä voi sitten vastata, pitäkää vaan se käsi pystyssä, kuinka moni on esimies, ja sitten toisella kädellä voi vastata toiseen kysymykseen, että kuinka moni haluaa olla parempi esimies. Aika moni, hyvä, silloin voidaan jatkaa. Aika lailla 20 vuotta sitten tutustuin näihin teemoihin, eli nämä on niitä sisääntuloteemoja niin kuin minulle, millä tälle alalle varsinaisesti olen tullut sen oman vapaaehtoispalokuntaurani jälkeen. Eli tein tutkimuksen pienten palokuntien pelastustoiminnan johtamisesta ja sen jälkeen sitten vielä toisen tutkimuksen ihmisten johtamisesta palolaitoksissa. Ja se valmistui 1997 vuonna ja ehkä toi otsikko kertoo sen keskeisimmän tuloksen, minkä siinä tutkimuksessa aikanaan sain, eli sen otsikko on puuttuva pala, ihmisten johtaminen palolaitoksissa. Ja mä kerron vähän taustaksi teille siitä tutkimuksen tuloksista, että millä lailla se puuttuva pala oli se ihmisten johtaminen palolaitoksissa. Mä mietin tässä pari kuukautta, että miksi minut on tänne tämmöistä alustusta pyydetty pitämään, ja se johtuu varmaan siitä, että tämä on aika herkkä aihe, ja haluttiin varmaan semmoinen ihminen paikalle, joka voi puhua, eikä tarvitse pelätä virkansa puolesta, niin voi puhua sitten ihan mitä haluaa. Koska oikeastaan voisi niin kuin valtion salaisuudella aloittaa, mitä ei ehkä niin kuin ole ymmärretty, ei meidän alalla, eikä tässä yhteiskunnassa laajemminkaan. Mutta jonakin päivänä meidän päättäjät vielä ymmärtää sen, ja sitten sen jälkeen varmaan täytyy asialle tehdä jotakin. Eli se valtion salaisuus on se, että hyvä johtaminen maksaa tasan yhtä paljon kuin huono johtaminen. Eli sillä huonolla johtamisella ei säästetä yhtään mitään. Päinvastoin se maksaa hirvittävän paljon tässä yhteiskunnassa. Ja kun meillä on yhteiskunnassa haasteita, meidän pitäisi tehokkuutta, tuottavuutta saada lisää, ei vain meidän alalla, vaan muutenkin, niin julkisella kuin yksityisellä sektorillakin. Ja ihmiset pitäisi saada jaksamaan työssä pitempään, byrokratiaa pitäisi saada purettua. Ja aika lailla avainasia on se, että sitä johtamista pystyttäisiin kehittämään, niin sen jälkeen näihin asioihin päästään vaikuttamaan oikeasti. Voidaan saada ihmiset jaksamaan pitempään ja sitä tuottavuutta parannettua. Silloin 20 vuotta sitten alalle tuli semmoinen sinisilmäinen tyttö, joka uskoi, että kaikessa vain hyvää. Kaikki ihmiset haluavat hyvää ja ovat tehokkaita lähtökohtaisesti ja motivoituneita omassa työssään, ja silloin 90-luvun alussa tuolla yliopistomaailmassa niin tämä ihmisten johtaminenhan oli uusi trendi, ja minä silloin hurahdin siihen uskoon ja ajattelin, että se olisi myöskin täällä pelastusalalla tärkeä juttu, ja yritysmaailmassa ja julkisella sektorilla yleensäkin. Mutta jännä, kun edelleenkin seuraa tätä keskustelua ja tutkimustuloksia, niin huomaa, että
se oli silloin 20 vuotta sitten uusi juttu, se ihmisten johtaminen. Ja tuntuu, että se on vieläkin vähän uusi juttu. Että aina vaan niin kuin huomataan, että hei, sillä voitaisiin saada niitä asioita aikaiseksi, mutta niin kuin kauhean paljon ne asiat ei ole mennyt eteenpäin. Murros on alkanut ja mennään eteenpäin, mutta vauhtia pitää lisätä, jos me halutaan saada muutosta aikaiseksi. Silloin tein tutkimusta tämmöinen ilmapiiriasia nousi esille niissä tutkimuksissa molemmissa, mitä tein. Ja tämä on ihan niin kuin semmoinen yleinen trendi. Silloin 20 vuotta sitten näkyi muidenkin toimialojen tutkimuksissa. Eli nämä kolme asiaa on niitä, jotka vaikuttaa siihen, että miten ihmiset kokee sen ilmapiirin työyhteisössä, miten tyytyväisiä työhön ollaan. Eli siihen vaikuttaa epäselvät pelisäännöt. Eli sääntöjä meidänkin alalla on hirvittävän paljon. Joka asiasta on sääntöjä ja sen lisäksi vielä sitten jokaisesta yhdestä säännöstä on varmaan 10 erilaista tulkintaa. Ja eläppä niiden kanssa sitten siellä työpaikalla. On toinen asia sitten, joka ei ole vain meidän alan ongelma, vaan ihan yleismaailmallinen ongelma on se, että en saa palautetta työstäni. Jokainen ihminen tarvitsee ja haluaa saada palautetta työstään, koska ihminen haluaa saada merkityksen itselleen siitä työstään. Eli hän on tekemässä työtä sen takia, että sillä työllä olisi merkitys. Ja vain sillä, että se esimies antaa palautetta tai sitten asiakkaat antavat palautetta tai työkaveri antaa palautetta, niin sitä kautta sitä merkitystä itselle voi saada. Eli ei se, että ollaan hiljaa, niin se ei ole myönteistä palautetta. Tieto ei kulje, huhut liikkuu tosi nopeasti. Pitäisikö näille asioille tehdä jotain, vieläkö ne tänä päivänäkin on tämän näköisiä. Tässä on sitten se puuttuva pala, ihmisten johtaminen palolaitoksissa, niin sen keskeisimmät tulokset tämmöiseen nelikenttään laitettuna. Eli siihen aikaan vielä oli yksittäisiä palolaitoksia. Tämä on niin vanha tutkimus, että oli pieniä palolaitoksia ja isoja palolaitoksia, ja isoja oli ne palolaitokset, joilla oli vuoro, siis 24/7 vuoro olemassa, ja sitten muut olivat pieniä tässä tutkimuksessa määriteltynä. Ja sitten tässä nelikentässä tuolla vasemmassa laidassa on pelastustoimintaan liittyvät haasteet ja oikeassa laidassa sitten asemapalvelukseen liittyvät haasteet. Ja pienillä paloasemilla pelastustoiminnan haasteet liittyi siihen valmiuteen, eli oliko osaamista, oliko riittävästi väkeä töissä ja sitten ihan tämmöiset pelastustoiminnan perusasiat, millä lailla ne on hanskassa. Sitten isoissa laitoksissa isommat joukkuetilannetta, isommat tehtävät olivat haasteita ja sitten tämmöinen ihan esikunnan käyttökysymykset. No sitten asemapalveluksen aikana niin pienissä haasteita oli tänne motivointiin, palautteen antamiseen liittyen ja suurissa sitten oli jo tämmöisiä ilmapiirikysymyksiä, ongelmia, vuorovaikutukseen liittyviä ongelmia, palautteen antamiseen liittyviä ongelmia ja sitten koulutukseen. Onko tilanne muuttunut? 2004, nyt 10 vuotta sitten aloitti aluelaitokset, niin missä mennään ihmisten johtamisen saralla? Onko näitä asioita pystytty ratkomaan näiden 20 vuoden aikana? Musta tuntuu, että painopiste koulutuksessa edelleenkin on ollut siellä pelastustoiminnan johtamisessa. Siihen satsataan paljon, mutta entä sitten ihmisten johtaminen noin yleisesti? No sitten vielä täällä oli näitä kehittämishaasteita, mitkä näkyy siellä tutkimuksessa. Jokainen voi miettiä sitten omalla kohdallaan siellä omalla asemalla, että miltä tuntuu, vieläkö nämä haasteet
näkyvät siellä arjessa vai onko niille pystytty tekemään jotakin. Koska nämä haasteet vaikuttavat motivaatioon ja loppujen lopuksi aina siihen työkykyyn asti. Kaksikymmentä vuotta on aikaa kulunut ja ihmisten johtaminen todellakin on uusi juttu edelleenkin. Mutta tämän 20 vuoden aikana ainakin ne työntekijät on muuttuneet paljon. Aivan erilaisia ihmisiä tulee meidän alalle töihin. Ihmiset kykenevät kantamaan vastuuta. He pystyvät ratkaisemaan ongelmia. Ja mä en puhu nyt vain mistään asiantuntijoista tai palopäällystöstä, vaan mä puhun ihan palomiehistä, kaikista, jotka eri tehtäviin tulee töihin. Ihmisten valmiudet ovat muuttuneet. He pystyvät tekemään aloitteita, ovat motivoituneita ainakin ensimmäisenä työpäivänään. He ovat motivoituneita ja sen jälkeen sitten se työpaikka, työpaikan ilmapiiri ja se esimiestyö ratkaisee sen, että kauanko he ovat motivoituneita. Ihmiset haluavat haasteita, he ovat kykeneviä oppimaan alaistaitoja. Eli tämä kaikki, että ne ihmiset ovat erilaisia, niin edellyttää kyllä sitä, että myöskin esimiesten täytyy muuttua. Eli sillä vanhalla tyylillä, mitä meillä ennen vanhaan palokunnissa on totuttu käskemällä johtamaan, niin sillähän ei enää pitkälle pötkitä. Itse asiassa mulle muuten sanottiin just näillä sanoilla, kun olin aloittanut pelastusjohtajana, niin sanottiin, että tuolla sun johtamistyylillä ei pitkälle pötkitä. Mutta kyllä mä sillä selvisin sillä johtamistyylillä kuitenkin. Mutta syntymälahjoilla ei pärjää. Ei sillä, että on syntynyt omasta mielestään johtajaksi, niin sillä ei pärjää. Tai sillä, että on 20 vuotta sitten valmistunut vaikka nyt palopäällystökurssin on suorittanut 20 vuotta sitten. Silläkään ei pärjää. Armeijaopeilla ei pärjää. Yksittäisillä pelastusopiston opeillakaan ei pärjää. Eikä sillä, että on saanut ne natsat olkapäille, niin silläkään ei pärjää. Sitä arvostusta esimiehenä niin ei saa sillä, että saa virka-aseman, vaan arvostus täytyy ansaita. Ja sitä arvostusta koetellaan joka päivä. Se täytyy periaatteessa ansaita joka päivä uudelleen. Eli se asema ei tee sinusta taitavaa esimiestä, vaan se, että miten sinä toimit. Johtaminenhan on semmoinen myyvä juttu, sitä myydään hirveän paljon. Koko ajan tulee uusia ismejä, erilaisia johtamistrendejä ja niitä myydään koulutuksia näillä ismeillä ja kirjoja, hirvittävät määrät myydään, se on bisnestä. Ja toisaalta tietenkin siellä tulee hyviä asioita, joita kannattaa poimia sinne omaan reppuunsa. Mutta joka tapauksessa se oma johtajuus täytyy itse rakentaa. Sitä ei voi ostaa, sitä ei saa sillä, että käy yhden koulutuksen ja saa todistuksen siitä koulutuksen suorittamisesta. Sillä paperilla et myöskään muutu hyväksi johtajaksi, vaan täytyy tapahtua jotakin täällä. Se johtaminen on jotakin, mitä sinä olet sisällä. Eli muutosta täytyy tapahtua sen johtajan esimiehen sisäpuolella. Ja siihen muutokseen tavallaan se johtajuuden kehittäminen, sehän on jatkuva prosessi. Minusta oli hyvä kysyä sitä, että millainen olet ollut johtajana viimeisessä työvuorossa tai millainen olit ennen, millainen aiot olla tulevaisuudessa.
johtajuus on toivottavasti semmoinen kehittyvä ominaisuus ja pystyt kehittämään sitä joka ainoa päivä, jos sinun asenteesi on sellainen, että haluat kehittyä johtajana. Eli voit kehittyä koulutuksen avulla ja ennen kaikkea voit kehittyä kokemuksen avulla, jos arvioit sitä omaa toimintaa joka päivä, miten onnistuin tänä päivänä tehtävissäni. Eli johtajuus on kyllä semmoista tietoista työtä. Sitä ei voi niinku tuosta vaan kaiken muun sivussa hoitaa, vaan kyllä niinku johtajuus on semmoinen vakavasti otettava tehtävä, kun ne esimiesaseman tunnukset itselleen saa, niin siihen täytyy vakavasti suhtautua ja lähteä kehittämään itseään. No siitä sitten, että miten se johtaja voisi olla mahdollista, ja mä en puhu siitä, että minkälainen johtaja on tai esimies on käskijänä. Siitä varmaan on monenlaisia kokemuksia itse kullakin, mutta me varmaan niin kuin tänä päivänä ne ihmiset, jotka ovat motivoituneita ja osaavia ja vastuuntuntoisia ja kykeneviä tekemään, niin kuin Mervi sanoi, että kun saa riittävästi tilaa toteuttaa itseään, niin hän nauttii silloin omasta työstään. Niin se on juuri sitä, että esimies on mahdollistanut hänelle sen onnistumisen omassa tehtävässään. Ja silloin varmaankin niin kuin se esimies on omassa tehtävässään onnistunut, kun hän pystyy antamaan tuota tehtävän, eli näyttämään sen suunnan, mihin ollaan menossa, mutta antaa sitten tilaa toteuttaa itseään ja antaa alaiselle mahdollisuuden onnistua siinä omassa tehtävässään. Mutta on lähellä tarvittaessa tukemassa ja ohjaamassa, jos sitä tukea tarvitaan, ja on antamassa palautetta, rakentavaa palautetta, kiittävää palautetta. Ja tietenkin se johtajuuden täytyisi perustua siihen, että esimies on oikeudenmukainen ja luotettava, eli ei tarvitse pelätä, että maanantaina on erilainen päivä kuin perjantaina sen esimiehen kanssa, että nyt ei kannata kyllä perjantaina mennä puhumaan näistä asioista, vaan tai että pitää laittaa se kaveri hoitamaan sitä asiaa, koska sillä on paremmat suhteet siihen esimiehen, vaan kyllä esimiehen täytyy pystyä tasapuolisesti hoitamaan niitä asioita, ja vieläpä jokaisena viikonpäivänä. Ja yksi tärkeä ominaisuus kyllä esimiehellä on se, että luottaa niihin ihmisiin. Luottaa niihin palomiehiin, luottaa palotarkastajiin. No siihen johtamisen kehittämiseen tarvitaan koulutusta. Onko meidän koulutus kehittynyt? Koulutustarjonta ainakin on lisääntynyt vähintäänkin sinne päällystön puolelle. Meillä on ammattikorkeakoulutusta, meillä on ylempää ammattikorkeakoulututkintoa mahdollisuus suorittaa. Ehkä tällä hetkellä niin kuin vaikeimmassa raossa on todellakin ne paloesimiehet, joille ei ole samantyyppistä jatkokoulutusmahdollisuutta, mitä me pystyttäisiin heille tarjoamaan. Siinä on semmoinen tämän päivän haaste. Koulutusta tarvitaan kaikilla tasoilla, kaikki esimiehet tarvitsee. Semmoinen huolestuttava ilmiö, mitä on tässä seurannut, niin on sitten tämmöinen koulutuksella kilpailu. Eli vähän vaikuttaa siltä, että nyt on tullut semmoinen kauhea pikajuoksu siinä, että kaikki tutkinnot pitää suorittaa, koska se kaveri on jo sen suorittanut, ja ennen vanhaan, kun ne virat jaettiin siinä järjestyksessä, mikä oli se ikäjärjestys laitoksessa, että seuraavana ikäjärjestyksessä niin se sai sen viran, mutta nyt onkin sitten kauhean skapaa siitä, että on se tuorein tutkinto taskussa. Eli niitä todistuksia joutuu todellakin metsästämään nyt siellä päällystöpuolella erityisesti, että toisaalta on hirveän hyvä, että käydään koulussa, opiskellaan, mutta välillä mietin sitä, että tapahtuuko siellä ihmisen sisällä nyt sitä muutosta sitten sen koulutuksen aikana. Eli tapahtuuko sitä kehittymistä
mihin sillä koulutuksella tietenkin pyritään. Toivottavasti se ei ole vain sitä todistusten metsästämistä, vaan oikeasti tapahtuu muutosta ja kasvamista esimiehenä. Vaikka sitä koulutusta on monenlaista tarjolla, niin mä sanoisin, että paras kouluttaja on meillä jokaisella niin kuin hyvinkin lähellä. Sen voi panna vaikka taskuun. Ja se on niin kuin peili, se on oman naaman kokoinen peili. Ja tosiaankin sen täytyy olla tasan tarkkaan sen oman naaman kokoinen, koska jos se on yhtään suurempi, niin meillä on taipumus katsoa aina sitten sinne olkapään taakse, että jos siellä kuitenkin on joku muu siellä peilissä näkyvillä, eli se kaveri, työkaveri tai se oma esimies, jossa se vika sitten onkin, eikä siinä omassa itsessä. Eli sen peilin tarkoituksena on tarkastella sitä omaa itseä ja onnistumista siinä omassa työssä. Sitä varten se peili on, että voi arvioida omaa itseään. Esimiehellä on se hankala rooli siinä, että esimies ei näe sitä oman työnsä tulosta niin konkreettisesti, niin kuin esimerkiksi savenvalaja näkee. Kun savenvalaja tekee ruukun, niin hän näkee heti, että tämä meni pieleen, niin hän voi tehdä sen uudelleen. Esimies ei näe sitä samalla tavalla, että nyt meni homma pieleen, mutta esimiehellä täytyy ollakin sitä herkkyyttä aistia, että miten hän onnistui tässä tehtävässä. Eli kyllä sitä voi sitä omaa onnistumistaan aistia, jos käyttää siinä omassa työssään sydäntään ja aivojaan. Ja sen jälkeen voi muuttaa omaa käytöstään. Eli kyllähän se esimiehen kasvaminen on sitä oman käytöksen kehittämistä ja muuttamista. Eli meidän täytyy valita jossakin vaiheessa työuraa se, että toistetaanko me sitä ensimmäisen vuoden työkokemusta vuodesta toiseen, eli toistetaanko vain niitä virheitä, eikä opita mitään. Voidaan olla vaikka 30 vuotta töissä ja sanoa, että tämä nyt on vaan tämmöistä, tämä on aina mennyt näin, ja ne palomiehet on semmoisia, niin siksi tämä menee tällä lailla tämä homma aina. Tai sitten voidaan hankkia vaikka 20 tai se 30 vuoden työkokemus niin, että oikeasti kehitytään koko ajan eteenpäin. Ei kierretä kehää, vaan mennään eteenpäin. Ja se on siitä asenteesta kiinni, että haluaako kehittyä vai ei. Ja lopuksi voisi kertoa sitten vielä sen toisen valtion salaisuuden, jonka myöskin jonain päivänä ne päättäjät ymmärtää ja varmaankin odottaa sitten jälleen kerran meiltä kaikilta esimiehiltä muutosta. Elikkä se varmaankin tiedetään jo ja tunnustetaan, että parasta tulosta tekee yritykset, jotka satsaa henkilöstöön. Parasta tulosta tekee kaikki organisaatiot, jotka satsaa henkilöstöön. Ja se satsaaminen henkilöstöön ei todellakaan ole sitä, että ostetaan jotain kivoja juttuja, tapahtumia, extreme-juttuja tai saunailtoja tai vähän jotain mukavaa. Joskus annetaan vähän mansikoita ja porkkanoita ja sillä hyvä, jatketaan sitten sitä hommaa niin kuin aina ennenkin. Se ei ole satsaamista henkilöstöön. Paras satsaus henkilöstöön on hyvä johtaminen. Kiitoksia. Ja hyvän esityksen päätteeksi luonnollisesti tulee palkinto. Kiitoksia. Joo, tosiaan ihminen voi lähteä pelastustoimesta, mutta pelastustoimi ei lähde ihmisestä. Ja Pia, olet tosiaan mukana tuossa pelastuslaitosten lähiesimiestaitojen kehittämishankkeessa ja kotonasi asuu myös paloesimies. Niin onko palokunta työpaikka vai enemmänkin elämäntapa? Kyllä se on varmasti ollut elämäntapa ihan sieltä pienestä tytöstä asti, ehdottomasti. Elämäntapa. Kiitos. Kiitos alustuksesta ja sitten siirrytään tähän paneeliosioon. Eli tuossa tuli todella paljon asiaa,
hyvässä alustuksessa, niin ehkä kommentteja tästä on hankala yhdessä puheenvuorossa antaa, mutta jos ensin paneudutaan tuohon koulutukseen, eli oli puhe siitä, että koulutuksen avulla voi oppia johtamista, mutta jos nyt puhutaan niin kuin paloesimiehistä, niin voiko täällä nykyisellä paloesimiehen koulutuksesta saada valmiuksia käytäntöön riittävästi? Aloitetaan vaikka siitä Kimistä. Mun on vaikea vastata siihen, kun en ole sitä suorittanut sitä koulutusta, mutta olen toki opiskellut sitten jossakin muualla johtamista ja esimiestyötä, mutta semmoinen käsitys oma subjektiivinen kokemus siitä, että tämä on haasteellinen kysymys, koska me tarvitaan myöskin niitä kädentaitoja sillä työpaikalla, mutta se pitää paikkansa alleviivaan hyvin pitkälle Pian argumentit, mitä tässä tuli esille, että kukaanhan meistä ei ole syntyjään esimies ja sitä tarvitaan sitä taitoa kehittää ja johtaa itseään. Ja me tarvitaan sitä niin työntekijätaidoissa kuin sitten esimiestaidoissa. Ja ehkä allekirjoitan sen, että me ollaan vähän liian paljon keskitytty siihen, että esimerkiksi Pelastusopisto on tehty oikein hyvä, muistaakseni Esko Kaukonen, johtamisen kirjan, joka keskittyy kaistojen jakamiseen ja sitten tähän hierarkiseen toimintaan niissä operatiivisissa tilanteissa. Mutta sitten kun on käynyt läpi nämä kaikki opiston opetussuunnitelmat, niin en mä hirvittävästi ole nähnyt näitä strategisen johtamisen tai oman työn johtamisen, esimiestyön johtamisen oppitunteja paloesimiehen tai alipäällystötutkinnossa, että kyllä mä olen sitä mieltä, että meillä on varaa kehittää sitä, mutta myöskin kehotan sitten meidän paloesimiehiä, että älkää jääkö odottamaan, että joku tuo teille sen koulutuksen, vaan lähtekää hakemaan sitten ja kehittämään itseään jotakin muuta kautta, jos ei sitä tarjota siellä. No, vuosi on lyhyt aika siinä koulutuksessa, ja toi, että saadaanko riittävästi, niin sanoisin näin, että siitä saadaan se kipinä ja ne perusteet, että sinne uskaltaa lähteä sinne kentälle, mutta nyt kun on ollut tuolla opistolla, niin mä olen kiinnittänyt huomiota siihen, että kun ne tulee sinne alipäällystökurssille, niin se on se operatiivinen johtaminen, joka kiinnostaa. Ja täytyy sanoa, että se oli aika säväyttävä kommentti, kun meillä on tämä oma johtajuuden kehittyminen opintojakso, niin yksi kaveri, joka siis huomatkaa, hän nousee sieltä miehistöstä, tulee sitten esimiestehtävään, hän esittää kysymyksen, että miksi helvetissä on tällainen opintojakso, että mitä mä tällä teen. Niin siinä kohtaa tuli semmoinen tunne, että pakka poika laukkus ja me kotiin syömään puuroa ja kasvaa vielä vähän lisää ja tuusi tuuestaan. Eli meillä on niukasti tarjolla, sen myönnä, voisi olla paljon enemmän, niin kuin kaikkea voisi olla. Mutta se, että me ollaan aika mahdottoman tehtävän edessä, jos se heppu tulee sillä asenteella, että se on se operatiivinen homma, mikä on se kaikkein tärkein. Ja sitten toisaalta, jos ihan ollaan rehellisiä, niin mitä se työ sitten suurimmaksi osaksi on? Se on niiden ihmisten kanssa touhuumista siellä. Joo, hyvä kommentti tosiaan tuosta operatiivisesta johtamisesta, että varmaan tässä keskitytään enemmän nyt tähän niin kuin muuhun johtamiseen ja johtamistaitoihin ja kuinka siihen antaa koulutusvalmiudet. Mites Jarkke? Joo, tuo allekirjoitan kyllä Mervin näkemyksen ihan täysin siinä asiassa, että se aika lailla siihen operatiiviseen johtamiseen, ainakin kun itse olen käynyt 10 vuotta sitten täällä alipäällystökurssin, niin se anti oli suurimmalti osalti sitä, ja se mihinkä pitää oikeasti, ja mun mielestä ei tänä päivänäkään varmasti vielä tarpeeksi valmiuksia saa, on se ihmisten johtaminen ihan oikeasti, koska se on sitä 24 tuntia, kun ollaan töissä, niin suurimmalti osalta se on sitä ihmisten johtamista, ja siihen pitää satsata. Se, että aika monella, kuka lähtee sinne alipäällystökoulutukseen, niin niillä on se näkemys, että se on sitä keikkojen johtamista, eikä osata ajatella sitä, että se on kuitenkin todella paljon sitä ihmisten johtamista. Ja mä sanoin, että mä sain itse suurimman annin alipäällystökoulutuksesta siitä oman johtajuuden kehittämisestä. Se oli todella mielenkiintoinen, muista Taitto Petri taisi olla silloin pitämässä meille ja toi nimenomaan sitä syväjohtamisen mallia armeijan puolelta, niin oikeasti siinä oli itselläkin peiliin kattomisen paikki, että oikeasti, että mitenkä niitä ihmisiä johdetaan ja koko ajan sitä kehittymistä on ja kehittämistä ja itse sitä palautteen saamista. Niin siinä mielessä näkisin, että tämä pitäisi, onko se sitten opiston
opetussuunnitelmia sillä tavalla muutettava, että keskitytään enemmän siihen ihmisten johtamiseen sitten. Mä tiedän, että moni ajattelee sillä tavalla, että okei, kun, ja talon johdostakin ajattelee sillä tavalla asiaa, että paloesimies tulee töihin. Sen tehtävä on nimenomaan se, että ne ryhmät saadaan siellä tilannepaikalla johdettua ja että se auto lähtee 60 sekunnissa sieltä tallista pihalle. No se on aika paljon sitä, mutta suurimmalta osalta se on sitä ihmisten johtamista ja siihen pitää kiinnittää huomiota. Minkälaisia ajatuksia, Jari? No ainakin toi Pian yksi kalvo tuossa niin herätti semmoisia ajatuksia, että ajattelin tehdä Olli Rehnit ja lähteä pois täältä, koska se oli, että ei niin auta syntymälahjoista, eikä 20 vuotta sitten saatu päällystötutkinto, eikä mikään muukaan. Sitten ne kaikki kolahti, niin kuin, että mitäköhän mä täällä teen. Mutta mulla on sellainen näkemys, että käsitys, että meille tulee opistosta tosi hyviä operatiivisia johtajia. Kun puhutaan alipäällystö- ja paloesimiehistä, niin sen ne hanskaa siinä niin kuin todella hyvin, ja sitten se, niin kuin tässä nyt tuli Jarkkelta hyvin, niin kyllä se puute on valitettavasti siinä arjen työssä ja siinä asemajohtamisessa. Et se huomataan just, että kun me katsotaan, että vaikka sanotaan, että johtamisen ongelmista suurin osa on viestinnän ongelmia, niin kyllä me jotenkin huomataan, että me niin katkee tavallaan se viesti jollain tavalla muuttuu siinä. Ja mä ihan niin syyllistäisi pelkästään näitä esimiehiä. Et toisaalta siinä on varmaan se, että se motivaatio lähteä sinne opistolle on nimenomaan päästä siihen keikanjohtamiseen. Se on yksi, että sinne hakeutuu tietyn tyyppiset tyypit, mutta toisaalta tämä on myös niin alaisille aika semmoinen haasteellinen homma, että kun meillä on niin sanottu operatiivista johtamista ja asemajohtamista, että kun vaaditaan, että kun ollaan asemalla, niin sitten pitäisi olla kaikki pehmeät arvot käytössä ja sitä tätä, ja sitten kun kongi kumahtaa, niin sitten on niin kuin, että sen alaisellakin, että kun se nyt se esimies käyttäytyy niin kuin eri tavalla eri tilanteessa, että yhtäkkiä se tuossa huutaa kuuppa punaisena ja seuraavassa hetkessä sen pitäisi olla sitten kauhean mentori, joka ottaa kaikki huomioon, niin se on myös varmaan sieltä alaisen vinkkelistä aika haasteellinen homma, mutta että kyllä tämä varmaan on semmoinen, että kyllä Mervin täytyisi vähän repi sinne tilaa ja lähettää sitten just tuommoiset nallenaamat pois sieltä, kun ei ymmärrä tätä kokonaisuutta, niin et saa tilaa sinne, mutta että tätä osa-aluetta kyllä opettaa enemmän. Mites Pia tuumaa tähän, että esimiehellä on kahdet kasvot kahdessa eri tilanteessa? No, se on juuri se peruskysymys, mikä meidän alalla on. Aivan tavallaan niin kuin se kaksijakoisuus. Hälytyksessä ja asemalla täytyy pystyä johtamaan molemmissa tilanteissa ja kyllä se on paloesimiehen työn haaste, mutta myöskin mestareiden työn haaste, että molemmissa täytyy pystyä toimimaan ja siihen se painopistettä ihmisten johtamiseen siellä asemalla, koska jos se ihmisten johtaminen siellä asemalla onnistuu, niin se onnistuu kyllä sitten siellä keikallakin, että se perusta luodaan siellä asemalla. Täällä on viestiseinäänkin tullut jo viesti, ei taida enää tässä nyt näkyä, mutta liittyy siihen alaistaitoihin, eli siis siihen, että onko alaisilla kyky ottaa palaute vastaan. Itse ainakin omassa työssä on tottunut siihen, että silloin asiat on hyvin, kun ei kukaan sano mitään. En tiedä, mitkä ne alaistaidot on, mutta jos puhutaan työntekijätaidoista, niin sitten voin alkaa keskustelemaan aiheesta. Varmaan samaa tarkoitettaessa. Tarkoitetaan samaa, mutta toisaalta tarkoitetaan sitten hallinto-organisaatioita ja hallintolamaisia, ja mä puhun ilmeen työntekijöistä ja tiimeistä. Mutta se oikeastaan se kysymys siihen, että Pia toi tuossa oikeastaan kaksi eri asiaa esille. Toinen on työntekijätaidot. Ja olin iloinen siitä, kun olen havainnut vähän samaa asiaa, mitä Piiakin, joka väitti, että meidän työntekijät ovat kehittyneet. Ja tässä itse asiassa oli liuta näitä hyviä työntekijätaitoja. Eli työntekijät ovat valmiita muutokseen. Ja uskon siihenkin, että meidän esimiehet ja päällystötutkinnon suorittaneet ihmiset, kyllä hekin haluavat muutosta ja muuttaa sitä maailmaa ja itseään johtaa. Mutta sitten tulee kysymys työnhallinnasta, semmoinen kokemus oman työnhallinnasta, että minäkin haluaisin tehdä omassa organisaatiossani vaikka mitä. Haluan kehittää organisaatiota, haluan opiskella ja yritän vielä kasvattaa 5 lasta siinä ohjella. Sitten täytyy myöskin tämä meidän työnhallinnan tunne saada niin, että meidän aika riittää
ja priorisoida ne asiat siihen, että mitä asioita meidän pitää hoitaa. Ja ehkä se olennaisin kommentti tässä tähän asiaan voisi olla se, että eräs toimitusjohtaja totesi, että itse asiassa tämä johtaminen on 80% ihmisten kuuntelemista ja 20% älyllistä ja teoreettista toimintaa. Että olen samaa mieltä siitä, mitä Pia totesi, että nämä teoriat on hyvä tietää ja opiskella sen takia, että me voidaan soveltaa niitä siellä oikeassa työelämässä ja todeta, että yksikään teoria ei päde saman ihmisen kohdalla samalla tavalla. Yksikään teoria ei tee meistä hyvää johtajaa, mutta se, että me opitaan ja ymmärretään, että miten voidaan tämä teoria suhteuttaa sinne käytäntöön. No nyt Kim puhui niin paljon asiaa, että mitä sä kysyit? Lähinnä kysyin tästä, että onko alaisilla tai työntekijöillä kun mahdollisuuksia ottaa palaute vastaan, ja kun tämä on kuitenkin kahden suuntaista toimintaa. No siinäkin täytyy opetella se, että itse olen omassa hommassa oppinut sen, että 140 ihmiseen mahtuu hyvin paljon erilaisia persoonia. Joillekin voi sanoa suoraan, että nyt menee pää helvettiin. Toisille pitää kierrellä ja kaarella, että olisiko tässä nyt mahdollisesti jotain sit semmoista, mitä voisi pikkasen niin kuin kehittää, ja sitten se lähtee itkien pois. Mutta mä luulen, että tuossa on, meillä on ainakin yritetty kiinnittää tuossa koulutuksessakin tuohon huomiota, ja nimenomaan myös siihen, että se työntekijä uskaltaa antaa sille esimiehelle palautetta, koska jos ei kukaan sano mitään, niin kaikki kuvittelee, että nyt tämä menee hirveän hyvin, sitten mennään ja jurputetaan siellä omassa kämpässä, tai sitten vielä kerrotaan kaverille, että tämä on ihan älytöntä, että ei sanota. Ja se, että ei se palautekaan tarvitse olla mitään semmoista hirmu massiivista eikä mitään, että mäkin tapaan joskus mennä tällä enää taputtelee. Moni kyllä kokee sen, että nyt se Parvianen koittaa, että onko vielä paijas kuivaa. Joo, eli tuossa, mitä Piiakin otti esille ja tämä nimenomaan puhutaan näistä työntekemisen työntekijätaidoista ja tämmöisistä asioista, niin se on vähän kaksijakoinen tänä päivänä. Se, että ihmiset on kehittynyt viime vuosina, sanotaan, että 10 vuoden aikanakin paljon, ja se nimenomaan ihmiset haluaa palautetta. Ja pelastuslaitoksella tänä päivänä on henkilöstöä, mikä oikeasti haluaa sitä palautetta siitä omasta työstä ja on valmis muuttamaan sitten sitä omaa tekemistä sen mukaisesti. Osa ei taas siedä palautetta, ei sitten pätkän vertaa, se on vaan aivan tosi asia. Ja niin on se peilin katsomisen paikka varmasti siinä. Tämä on ihmisten johtamista aika paljon ja nimenomaan tosi paljon. Niin tavallaan se, että me otetaan se ihminen myöskin huomioon sitten siinä, että osa haluaa palautetta, osa ei halua palautetta, annetaan sitä palautetta, vaikka se ei halua sitä palautetta, mutta kuitenkin aina se tavallaan se työn tekemisen motivaatio saadaan säilymään, ja tietysti onhan meillä se kaikilla se yhteinen päämäärä kuitenkin siihen, mihinkä mennään, mutta kaikki ihmiset on erilaisia, se pitää niin kuin huomioida näissä asioissa. Ehkä semmoinen toi Mervi otti aika hyvin siinä sen esille, että kun Pia oli tuossa, että onko se joku muuttunut tässä nyt 20 vuodessa tai viimeisessä 10 vuodessa, niin se nyt huomaa ainakin tuo, että mikä on ihan niin kuin olennaisesti muuttunut, on tämä pelastuslaitosten henkilöstörakenne sillä tavalla, että silloin vielä 90-luvulla, niin sanoit, että meillä kaikilla isoilla ja pienillä, niin meidän henkilöstö tuli käytännössä kaikki pelastusopistoputkesta, ja ne oli niin kuin sen tietyn saplunnan mukaan tullut. Nyt meillä on meidän valtaosa meidän riskienhallinnan porukasta tulee ihan, ei ne tule sitä putkea ollenkaan, ne tulee teknisen koulun kautta. Meillä on ensihoitajia 150, ne on kaikki tullut, ei ne ole tullut pelastusopistossa, ne on käynyt koskaan siellä ja niin edelleen. Ja silloin tietenkin, ja sitten meillä on tullut paljon naisia meidän alalle, niin se muuttaa sitä tavallaan, että siellä, tämä mihin Jarkkakin viittasi, niin siellä on niin kuin varmaan erilainen se tapa ottaa ja johtaa ja käsitellä, että kun ne ihmiset ei tule siitä samasta putkesta, että se tekee sen kyllä aika paljon haastavammaksi, mutta kun mä sen nostaisin tässä yhdeksi asiaksi, että kyllä me niin kuin helposti nyt tässä puhutaan koko ajan niin, että annetaan palautetta ja tehdään sitä ja tehdään tätä, mutta kyllä se niin kuin pitää myös muistaa, että ihan sieltä ensimmäisestä paloesimiehen tasosta lähtien, niin että se paloesimiehen natsat, niin se ei ole mikään pelkkä palkanlisä, vaan kyllä sun niin kuin täytyy myös pystyä viemään jotain, tekemään ikäviä ratkaisuja, tekemään ikäviä päätöksiä, eikä vaan viedä kaikkea hauskaa ja mukavaa sinne. Et se on niin kuin se, mikä täytyy muistaa, että mun mielestä siitä siinä myös maksetaan. Tähän väliin voitaisiin ottaa ensimmäinen äänestys, eli kohdistuuko esimiestason liikaa odotuksia
kyllä vai ei. Ja se tulee hetken kuluttua näkyville tuonne viestiseinälle. Ja oikeastaan tähän Jarin puheenvuoroon liittyen voitaisiin keskustella tuosta paloesimiesten roolista, että mikä se siellä pelastuslaitoksella on tai siellä asemalla on. Eli nimenomaan se, että onko se työnantajan edustaja, onko se enemmän se kaveri ja mikä se rooli on siinä esimiesasemassa. Aloitellaan vaikka nyt sieltä vastakkaisesta suunnasta. Niin paloesimiestä puhutaan. Kyllä. No kyllä se on ensimmäinen linkki olemaan työnantajan edustaja siellä ryhmässä, koska se on, riippuu tietenkin nyt vähän siitä niin kuin asemamiehityksestä, mutta käytännössä se on se ainoa, monta kertaa se ainoa esimies, joka siellä on 24-7, niin kyllä se silloin täytyy olla se myös, joka siellä toimii osaltaan työnantajan edustajana. Kyllä mä näkisin kanssa, että paloesimies on se ensimmäinen linkki ja se on se työnantajan edustaja siinä. Toki me ollaan puu ja kuoren välissä, se on ihan selkeä juttu ja se tälläkin hetkellä niin kun on näkyvissä semmoinen, että se on vähän häilyvä, ainakin paloesimiesten keskuudessa se asia, että onko mä nyt työntekijä, edustaja, työnantajan edustaja. Mutta mä näkisin, että varmaan saataisiin tilannetta parantumaan sillä, että tavallaan myös työnantaja nimenomaan katsoo sitä paloesimiestä niin kuin se on hänen edustajansa, koska siinä mun mielestä on paljon tekemistä vielä, että myöskin työnantaja ymmärtää. No me ainakin opetetaan niin, että työnantajan edustaja, ja tämä on, niin kuin viittasin jo aikaisemmin, niin tämä on hankala rasti, koska nousta sieltä niin sanotusti jätkien keskeltä siihen, joka sitten sanoo, miten tehdään, ja joka ei olekaan sitten se kaveri, tai ei saa olla kaveri siinä mielessä, että se työnantajan tahto vääristyy. Että kyllä mä en niin kuin näe ollenkaan vaihtoehtona sitä, että ei olisi työnantajan edustaja. Mä en oikein ymmärtänyt kysymystä, siis yllätys, mutta mikä se on se työnantajan edustaja? Mitä me sillä tarkoitetaan? Ja jos se tarkoittaa sitä klassista tämmöisen tieteellisen liikkeenjohtamisen taylorismin peruskäsitteitä, kontrolloi, anna käsky, valvo ja seuraa, niin mun mielestä meidän pitäisi ehkä muuttaa tätä omaa asennetta sillä tavalla, että eikö me kaikki edusteta niitä maksajia ja asiakkaita, että sitten on meillä erilaisia tehtäviä siinä organisaatiossa, ja tässä tapauksessa paloesimies, ei hänen tarvitse olla kaveri siellä, mutta en myöskään allekirjoita sitä väittämää, jota toiset väittävät, että ei työpaikalla tarvitse viihtyä. Se on vähän outo käsite, koska kyllä lähtökohta lähtee siitä, että meillä kaikilla on yhteinen päämäärä ja meidän pitäisi ymmärtää se meidän perustehtävä, miksi me siellä organisaatiossa ollaan. Ja tässä tulee kysymys, että kuka tukee sitä työntekijää, tekee tehtäväksi perustehtävän ja myöskin valtuuttaa ja mahdollistaa hänen kehittyä ja viedä omaa osaamistaan eteenpäin. Ja samalla tavalla myöskin tämä esimies, että kuka sitä esimiestä tukee siellä. Ainakin itse koen joskus johtajana, että on vähän yksinäistä siellä olla, koska sitten joutuu alkamaan katsomaan, että kuka siellä mun selän takana on ja tukee siinä tilanteessa. Mutta se on toinen kysymys. Mutta mä näkisin, että meidän pitäisi ehkä enemmän sitä tiimityöskentelyä, että ei tarkoitus ole, että me annetaan käsky, me valvotaan, vaan että meillä on omat vastuualueet, joita me kukin kehitetään ja viedään sitä eteenpäin, että onko sitten paloesimies se työnantajan edustaja vai ei, eiköhän me kaikki olla niitä työnantajan edustajia siellä tai tekijöitä. Merve ja Järkkä. Sen verran voi vaan sanoa, että sulla on itsellä vähän tuo klassinen työnantajan edustaja, että se on vaan se kiskuri ja hakkaaja ja raadannan kehittäjät ei suinkaan, vaan siis mä näen työnantajan myös mahdollistana, koska työnantaja antaa myös ne resurssit. Ja kyllä se työnantajan edustajana sitten myös näyttää niille alaisille sitä suuntaa ja tukee. Ja se, että annetaan sitten työntekijälle sitten sitä toimintavapautta, ei se suinkaan tarkoita sitä, että jätetään yksin. Siinä se työnantajan edustaja on sitten tukemassa, lähiesimies on tukemassa ja on se mahdollista, ja mihin Piiakin tuossa viittasi. Mikä se työnantaja on? Kuka se on? Työnantaja. Mä ainakin ymmärrän, että työnantaja on se, että kuka maksaa palkaa ja kenen leivissä ollaan ja jonka asettamia tavoitteita ja päämääriä me toteutetaan. Että ne on sitten yrittäjät, jotka on niin kuin omia työnantajia. Kuinka moni teistä tietää ja on kehityskeskustelussa saanut esimieheltään perustehtävät ja tavoitteet esitetty siellä työpaikalla? Aika loistava, aika moni käsi nousi. Aika moni. Hyvä. Järkki. Joo, tässä niin keskustelu lämpiää pikkuhiljaa näköjään. Mutta se, että työnantajan edustaja, sitä käytetään kirosanana. Ja mä itsekin
haluaisin kyllä muuttaa sen, että kuka on työnantaja tai mitä se työnantaja ja edustaja tarkoittaa. Sillä on ihan selkeä päämäärä tietystikin, että työnantaja edustaja tuo ne työnantajan näkemykset sinne alas asti, niin kuin siellä hierarkisesti niin kuin tyypillisesti pelastuslaitoksesta asiat menee osaan, niin sitä jää sitten johonkin sinne. Eli tavallaan tämä, mutta se, että se työnantajan edustaja voisi tässä yhteydessä tarkoittaa myöskin sitä, että se on se linkki sinne alas ja se tuo ne tiedotettavat asiat sinne alas, ei tehdä siitä kirosanaa kuitenkaan. Mun mielestä kuitenkin tärkeä on se, että me kaikki viihdytään siellä töissä, on mä työnantajaedustaja tai en, ja tavallaan se, että kuitenkin yhteiseen hiileen me puhalletaan koko ajan, ja kaikilla pitää se päämäärä olla selvillä, on se työntekijä tai työnantajaedustaja. Hyvä. Oliko vielä kommentteja tähän aiheeseen? Katsotaan tässä vaiheessa tuo viesti tai tuon ensimmäisen äänestyksen tulos, eli 30% on sitä mieltä, että kohdistuu liikaa odotuksia, 70 suunnilleen, että ei kohdistu. Mitä mieltä meidän panelistit on? Jarkke. Joo, tuo, kohdistuuko liikaa odotuksia. Se on vähän kaksijakoinen tämäkin kysymys, kohdistuuko liikaa odotuksia. Se, että mitä siltä esimieheltä halutaan, mä näkisin kuitenkin se, että me ollaan tärkeä linkki siellä ja niin siinä keikan johtamisessa kuin niin siinä asemanpalveluksen johtamisessa ja muussa, niin en mä niin kuin näkisi, että meille liikaa siihen. Mä toisaalta haluaisin nimenomaan sitä meidän asemaa korostaa siellä. Oliko muilla kommentteja? No ehkä sen verran, että en usko, että siellä niin kuin sillä tavalla ehkä, no liikaa vähän sanaleikkejä, mutta onhan se tietenkin haastava, niin kuin vaikea rasti, mutta siinä sä olet sen, niin kuin sen johtamisen niin kuin ytimessä, sä pääset niin kuin johtamaan sitä ryhmää todellisessa tilanteessa ja hakemaan sitä yhteisenkin, että kyllä sä niin kuin olet siinä niin kuin ihan ytimessä, että, mutta eihän se mikään helppo tehtävä, mutta sen takia siihen parhaat valitaan. Esimiesrooli on äärimmäisen haastava. Siinä on niin monta osa-aluetta, mitä pitää hallita. Ja ehkä tässä olisi se perusjuttu, mikä meillä on ehkä välillä vähän hukassa, on se luottamus. Ja tämä tarkoittaa, että koko toimintahan perustuu luottamukseen. Siihen, että me luotetaan, että se työntekijä hoitaa ne omat velvoitteet ja se työntekijä taas odottaa, että se esimies hoitaa ne omat velvoitteet. Ja se ei välttämättä tarvitse sitä valvontakontrollimeininkiä, enkä väitä, että uskoisin näin maailman olevan. Mutta kyllä mä uskon, että siellä on suuria odotuksia on esimiestyön kehittämisessä ja itse ainakin näen sen niin, että ei siihen oikein valmiiksi tule koskaan, aina pitää oppia uutta ja olla valmis itse kehittymään ja tärkein asia on kuunnella, ei pelkästään olla kuuntelevinaan. Tähän kuunteluun ja tähän liittyy oikeastaan sana kehityskeskustelu ja tässä heittäisinkin kysymyksen, että miten näitä kehityskeskusteluja voitaisiin hyödyntää pelastuslaitoksessa enemmän? Ehkä klassisessa mielessä voisi kehityskeskusteluja käydä eteenpäin. Toimiiko sen siis ylipäätänsä? Täytyy sanoa, että oma kokemus, joka on 15 vuotta pelastustoimessa ja kertaakaan en käynyt kehityskeskusteluita, niin se varmaan kertoo sitten omaa kieltänsä siitä, että kuinka paljon siihen on panostettu. Nyt pitää muistaa, että siitä on yli 10 vuotta aikaa, kun lopetin siellä tehtävät. Mutta kyllä kehityskeskusteluissa mun mielestä se on työkalu. Yksi työkalu näiden muiden joukossa käydä läpi, mikä mun mielestä on tärkeintä, että jokainen ymmärtää oman perustehtävän. Mutta se on myöskin se tilaisuus, jossa puoli ja toisin annetaan palautetta, tarkastellaan, että ollaanko me tehty niitä oikeita asioita, mutta se ei saa jäädä pelkästään paperiksi näiden muiden paperien joukkoon, koska silloin se on täysin hyödytön. Se täytyy olla säännönmukaista ja sillä täytyy olla merkitystä ja silloin pitää olla esimiehellä aikaa valmistautua siihen asiaan. Jos sitä, siihen ei perehdytä, jos ei siihen käytetä aikaa, niin sitten on helpompi jätetä ne käymättä. Mä luulen, että toi kehityskeskustelukulttuuri on nyt muotoutumassa, se on menossa hyvään suuntaan ja minusta se on sekä sen esimiehen että työntekijän oikeus, koska siinä yhdessä katsotaan, että mitä sulta odotetaan, koska sitten kun lähdetään katsoa, että onko se sun työs sellaista, mitä odotetaan, niin jos ei toinen tiedä, mitä häneltä odotetaan, niin on turha mennä sanoa, että sä et ole nyt onnistunut, kun toinen voi kysyä, tai missä mun olisi pitänyt onnistua. Ja se, että
tulee joskus törmään siihen, että kun siinä menee aikaa, ei pääse oikeisiin töihin. Mä kysyn, että mikä on sitten sitä esimiehen oikeaa työtä? Se esimiestoiminta on just nimenomaan sitä, niin kuin joku sanoi, että se on sit hallinnollista sälää ja menee hirveästä aikaa. Pitää keskustella alaisten kanssa. Hyi, kamala. Eli kyllä tässä, niin siinä on menty eteenpäin, mutta siellä on vielä tehtävää. Jarkke. Radikaalistihan siinä on menty eteenpäin, no 10 vuoden aikanakin jo paljon. Esimerkkinä voisin kertoa 10 vuotta sitten silloinen esimieheni, nyt jo eläköitynyt, niin sanoi, että nyt työnantaja määrännyt, että pitää pitää kehityskeskustelut. En mä kyllä tiedä mitään merkitystä tällä, että me keskustellaan, mutta keskustellaan nyt kuitenkin. Eli tällä tasollahan se oli vielä pitkään. Ja nyt vasta viime vuosina sitä siinä on päästy siitä asiassa eteenpäin. Ja niin kuin omasta laitoksestakin, niin harppauksia on otettu eteenpäin, mutta sen vaikuttavuutta edelleenkin haluaisin lisätä siinä, että sillä on oikeasti merkitystä sillä kehityskeskustelulla, eikä vaan keskustella sen takia, että kun tämä nyt pitää tehdä ja kaupunki on tämän määrän, että tämä pitää huhtikuun loppuun mennessä hoitaa. Sillä pitää olla merkitys nimenomaan sen alaisen, mutta myöskin sen esimiehen kehityksen kannalta. Sillä pitää olla vaikuttavuutta niihin työtehtäviin, sillä arvioidaan niitä työtehtäviä, mitä on menneen vuoden aikana tehty. Ja katsotaan myöskin sitä tulevaisuuteen, koska se on se tulevaisuuden myöskin määrittely, jos nyt niin voitaisiin sanoa, niin tavallaan mun mielestä tosi tärkeää kanssa. Mutta annetaan myöskin ne kehut siellä, ja sitten jos on jotakin, mitä pitää korjata, ja tavallaan ei välttämättä korjata, mutta parantaa asioita tai tehdä toisella tavalla, niin siitäkin pitää tulla se palaute. Niin silloin me päästään sen kehityskeskustelun ytimeen siinä, että kaikki kehittyy. Jokilaakson pelastuslaitoksessa on 10 vuotta käyty kehityskeskusteluja ja varmasti kehitettävää on paljon siitä, että mikä on keskustelujen sisältö ja tavallaan se ei ole mikään niin kuin autuaksi tekevä asia, että käydään kehityskeskusteluja, mutta tärkeintä on ollut, että on saatu se prosessi käyntiin ja opeteltu sitä asiaa, ja varmasti on paljon vielä kehitettävää, mutta sitten siinä on se on toisaalta hyvä harjoituskappale siihen harjoitella sitä puhumista siitä, että mitä ollaan tekemässä ja miten siinä ollaan onnistuttu. Mutta on tärkeää muistaa, että sitä keskustelua täytyy käydä siellä arjessa koko ajan. Et se on vain niin kuin yksi kerta vuodessa tai 2 kertaa vuodessa, kun käydään niin kuin tämmöinen määritelty keskustelu, mutta siellä arjessahan pitää käydä sitä keskustelua koko ajan. Ettei käy niin, että ajatellaan, että okei, nyt on tämmöinen pikku ongelma tämän ihmisen kanssa, että no, puhutaan siitä sitten siellä kehityskeskustelussa, joka on 7 kuukauden kuluttua, kun se asiahan pitää käsitellä heti. Eli tavallaan siitäkin on opittu käymään keskusteluja, mutta niitä keskusteluja täytyy käydä koko ajan siellä arjessa. Et se ei yksistään riitä. Niin kun joskus kuulostaa siltä, että no okei, mehän käydään niitä kehityskeskusteluja, niin kaikki on hyvin. Mervi ja sitten Jarkke. Joo, itse asiassa Pia sanoi just tuossa, mitä ajattelin, että olen tavannut sellaisiakin pelastustoimen edustajia, jotka intoa puhkoen sanoa, että no niin, nyt tällä viikolla vetää kaikki nämä kehityskeskustelut tästä näin veksi, ja sitten saa olla taas vuoden rauhassa, ei niiden kanssa tarvitse paljon puhua. Eli se päivittäinen säännöllinen keskustelu, niin ei kehityskeskustelut voi koskaan korvata sitä. Joo, tämä on ihan totta, että se vuotuinen kehityskeskustelu ei voi korvata sitä päivittäistä keskustelua, ja sitä pitää olla. Se pitää olla vuorovaikutteista molempiin suuntaan. Silloin sitä kehitystä tapahtuu niin sen yksilön osalta kuin esimiehen osalta. Ja siinä on hyvä ottaa myöskin sitä omaa palautetta vastaan sitten puolin ja toisiin. Ja kuitenkin siinä vuoden aikana tapahtuu paljon, tapahtuu se ihmisen elämässä paljon. Ainakin se tärkeää, että se ihminen on läsnä. Esimies on läsnä aina kuitenkin, tavallaan se ovi auki siellä, mutta että silläkin on oikeasti vaikuttavuutta, niin tämä on niin kuin tärkeä. Ja siinä on menty huimasti eteenpäin tässä, varmaan ja onkin korjattavaa myöskin siinä, että miten hyvin esimiestä pystytään lähestymään. Toki kun meitä esimiehiä on monenlaisia, niin tavallaan se, että miten helposti lähestyttävä se on, siinä meillä jokaisella on
on varmasti tekemistä sitten, kuinka mukaan hyvää on keskustella rakentavasti asioista. Ja no siinä ne oikeastaan ne tärkeimmät tähän. Joo, tuolla tuli viestiseinällä viestiä, että esimies on viestin viejä omalta joukolta omalle esimiehelle ja päinvastoin, niin kuinka tämä sisäinen viestintä toimii ja jos ei toimi, niin kuinka sitä voitaisiin kehittää? Aloitetaanko sieltä Jarista? No kyllähän se ainakin saadun palautteen perusteella, niin aina se vähän tökkii siinä, mutta se on tietenkin mitkä on ne odotukset siinä viestinnässä, että odotetaanko, että organisaatio viestittää siellä sitten, että lähiesimies viestittää vai että pelastusjohtaja kiertää kaikki asemat läpi, niin se on ehkä vähän tämmöinen odotuskysymys. Aina siinä on parannettavaa ja kyllähän nyt tietenkin nämä, antaa nämä nykyiset tekniset vempaimet ja muut kaikki nettipohjaiset, voidaan verkossa käydä, pitää aamupalavereja. Et tietenkin tämä tämmöinen, kun toimitaan laajalla alueella, usealla asemalla ja eri työvuorossa, niin se asettaa sitä niin kuin yhdenmukaisen viestinnän haastetta, mutta et kyllä siellä niin kuin välineitä on olemassa ja mä näkisin, että sitä kautta sitä voidaan kehittää. Että, mutta tuohon kehityskeskusteluun vielä tuli hyvä kommentti, oli mun mielestä siinä, että pitäisikö siinä hypätä yhden portaan ylitte tavallaan, että se tuo siihen sitä, niin sitä ainakin meillä tuo mietitty, että se niin kuin voisi tukea sitä, että tietenkin sillä, joka käy sen kehityskeskustelun, niin pitää olla myös jotain annettavaa siihen lopputulokseen, pystyy tekemään jonkunnäköisiä ratkaisuja. Mites Pia tuumaa siitä, että hypättäisiin yhden portaan yli? No nämä äkkiseltään kuulostaa vähän vaaralliselta ajatukselta. Näin. Täytyy varmaan miettiä yön yli, että mitä sillä haetaan, mutta niin kuin yleensä aina se, että jos hypätään yhden portaan yli, niin tarkoittaa sitä, että siltä omalta esimieheltä viedään niin kuin voima ja vaikutusvalta pois. Niin siinä mielessä ehkä ennemminkin sitten, jos tämmöistä ajatusta niin lähtisi kehittämään, niin mä ottaisin sekä sen yhden portaan yli olevan esimiehen että sen oman esimiehen siihen mukaan, mutta että ei tavallaan sen esimiehen selän takana puhumaan, niin se kuulostaa vähän vaaralliselta. Järkki. Joo, tuossa on hyvä näkemys siitä, että yhden portaan yli. Se, että siis tämä kehityskeskustelu on sen lähiesimiehen kanssa ja sitten sen alaisen kanssa käytävää keskustelua, niin ne jääköön sitten tavallaan suurimmalti osalti tietysti sen niin kahdenkeskisiksi asioiksi pois lukien, ne pitää oikeasti viedä eteenpäin sitten ne asiat. Mutta mä näkisin, että mun mielestä hyvä avaus oli omassa pelastuslaitoksessa nyt se, että järjestetään esimiehille tämmöinen tavallaan ryhmäkeskustelu sitten, että siellä on oma esimies mukana ja sitten siinä on vielä yhden yli siitä, niin tavallaan hyvä yhteinen kehityskeskustelut siinä sitten, että mitä odotuksia on ja tavallaan siinä voidaan sitten kerrata myöskin niitä asioita ja ne tulee varmasti sitten sen yhden yli esimiehelle tiedoksi, että mitä minä olin mieltä ja mitä mä tavallaan kävin oman palomestarin kanssa keskustelua, mutta siitä pitää karsia pois sitten ne semmoiset, mitkä on kahdenkeskiseen liittyviä asioita. Tämä oli mun mielestä meiltä hyvä avaus siinä. Sitten tuohon viestin liikkumiseen tavallaan, mitä tuossa äsken käytiin, niin myöhän ollaan linkki siinä, että se viesti tulee alaspäin, me laitetaan sitä alaspäin, mutta me sitten oikeasti myöskin viedään se viesti sinne ylöspäin. Jos jotakin on semmoisia asioita, mitkä pitää viedä eteenpäin, niin ne viedään myöskin eteenpäin. Osittain mä näen tänä päivänä kuitenkin mörkönä tämän meidän hierarkian edelleenkin. Se ei ole mun mielestä tätä päivää, että siellä on monta porrasta, mitä ne asiat menee eteenpäin. Sitten ne muuttuu ja jää johonkin välille. Se voi tapahtua ihan kumpaan suuntaan tahansa. Ja tähän pitää saada kehitystä. Oikeastaan olen samaa mieltä, mitä hyvin pitkälle, mitä Jarkki tuossa toi esille, ja ymmärsin niin, että tässä ehkä tarkoitetaan nyt enemmän sitä tämmöistä ryhmäkehityskeskustelua, joka on sen lisäksi, että voidaan käydä kahden keskisiä tai kahdenvälisiä kehityskeskusteluita, mutta tämä viestintä on työpaikalla äärimmäisen tärkeä asia, ja huomaan itsekin, meitä ei ole vain kuin 7 työntekijää meidän organisaatiossa, ja joskus pitää vähän itsestään selvänä, että vaikka johtoryhmässä asioista keskustelee, että ne menee sitä kautta eteenpäin, mutta se palaute, mikä on tullut meidän työpaikalla työntekijöiltä, että esimiehillä on aikaa kuunnella, pysähtyä siihen ja kuunnella, kun oikeasti on asiaa, niin
mä näkisin, että se on tärkeä se kehityskeskustelu, mutta se täytyy olla joka päivästä toimintaa se kehityskeskustelu. Ja se, että se kehityskeskustelu ei jää vaan pelkästään kehityskeskusteluasteelle, vaan sen täytyy johtaa sitten johonkin. Joo, tämä tiedonkulkuhan on se, joka aina kaikissa työtyytyväisyyskyselyissäkin nousee esimerkiksi ongelmaksi. Ja tuossa Jari mainitsi näistä uusista välineistä ja ne on ihan hyvänä apuna, mutta kyllä se vaatii taas niin kuin sitä, ihmisistä on taas kyse, että viestitkö se ja otat sä viestiä vastaan ja miten se viesti vääristyy siinä matkalla, että miten halutaan ymmärtää. Valitettavasti on vaan ihmisiä, jotka haluaa ymmärtää ihan kaiken fingerporilaisittain, eli väärin, ja sitten se väärä viesti lähtee menemään eteenpäin. Ja se, että jos me liikaa luotetaan sitten johonkin, että on tämä intranetti, millä nimellä se nyt missäkin organisaatiossa on, joka niinku dumpattaa hirveästi kamaa, ja sitten kun joku sanoo, että en ole tiennyt tai en ole lukenut, niin sitten hirveä haukkumiin siitä, että no etkö seuraa aikaisin näin. Ei me voida jättää kuitenkaan, varsinkin mitä tärkeimmästä asiasta on kyse, niin sitä enemmän se täytyy viedä sen ihmisen lähelle. Ja nyt melkein opistolla on nyt tulossa tämmöinen pieni organisaatiomuutos, niin se, että vaikka ei ole mitään uutta asiasta kerrottavaa, mutta se, että kerrot sen, että asia etenee, ei ole uutta kerrottavaa, niin ihmiset kokee sen, että heidät pidetään ajan tasalla. Ja se on ihan sama, että jos kirkkokadulta tulee sit jotain uutta tai ilmoitusta, että nyt jotain on tulossa, sitten jengi odottaa, että koska se tieto tulee. Se, että sä ilmoitat säännöllisin väliajoin, että ei ole tullut uutta tietoa, niin sekin jo niin kuin vakuuttaa se, että ihmiset, että ei heitä ole unohdettu. Et mulla itsellä on ollut aikamoinen oppimisen paikka, että sen viestiminen, että mulla ei ole nyt teille mitään viestittävää, on hirveän tärkeä viestittävä. Jarkkeja sitten mennään eteenpäin. Joo, tämä on tosi tärkeä. Kyllä täytyy sanoa, että tämä viestin vienti, se viestittäminen yleensäkin, niin siinä on hirveästi tekemistä. Että oikeasti se viesti kanssa liikkuu. Ja nyt otan sieltä ylhäältä sen alaspäin tavallaan tässä keskustelussa, että oikeasti tiedotetaan asioista, eikä pelätä sitä, että mikä se vaikutus on siinä. Mun mielestä pahempi on sen, että ne asiat muuttuu sinne välillä käytäväkeskusteluissa ja sen jälkeen se viesti on ihan jotain muuta kuin mitä se on ollut tarkoituskaan ja asiat ymmärretty väärin. Selkeitä tiedottamista välittömästi niistä asioista, mitkä oikeasti tarvii sen tiedottamisen, koska se on nimenomaan, niin kuin Mervikin tuossa sanoo, niin se on välittämistä niistä alaisista koko henkilöstöstä. Hyvä. Otetaan tähän väliin yleisöstä yksi tai kaksi kysymystä, niin sieltä vaan käsiä pystyyn. Voitte kohdentaa suoraan yhdelle panelistille tai sitten kaikille. Sieltä takaa nousi ensimmäisenä. Ääni varmaan kuuluu tässä. Niin se ei mene tuonne, otan mikrofonin vaan käteen, niin saadaan se myös tuonne kaukokuuntelijoille. Ihan sinne asti se ei taida riittää. Se voi olla totta kyllä, että ei ihan sinne asti riitä. Tuossa kun on mollattu tätä meidän koulutusta tällä alalla, niin kyllä täytyy toisaalta sanoa niin, että kyllä tuo luonnekin ja tahtotila vaikuttaa esimiehenä olemiseen. Jos ajatellaan lääkäreiden koulutusta, niin heillä ei ole päivän päivää johtamiskoulutusta. Ja miettikääpä, mitä kaikkea he johtaa, jopa ministereinä asti siihen. Niin ihan sama kuin sieltä tulee nuori lääkäri meille pelastuslaitokselle Helsinkiin, niin siinä vaiheessa niin hän on aika pulassa niiden palomiesten kanssa, kun hänellä ei ole sitä johtamiskoulutusta. Eli esimieskin pärjää paljon paremmin silloin siinä tehtävässä, ja silloin nämä kaverit opettaa tätä lääkäriä siihen, että millä tavalla pitää johtaa heitä siinä tilanteessa. Et sanoisin, että kyllä aika pitkälle myöskin tämä luonnekysymys on siinä, että haluako sinne, ja tässä mitä Mervi sanoi siitä, että kaveri, joka ei ole johtajaksi, minkä näkee ihan selvästi siitä, niin mä en voi ymmärtää sitä, että tämä tapahtui ihan samalla tavalla Helsingin pelastuskoulussa kuin Kuopiossa, että väkisin viedään se kaveri läpi, koska hän voi olla silti luokkansa priimus siinä, että hän osaa teoriassa ne kaikki asiat, mutta kaikki näkee, että hänestä ei ole johtajaksi, ja silloin me ollaan pulassa tämän kaverin kanssa, kun hän tulee työelämään niiden papereiden kanssa, ja odottaa koko ajan, että miksi hän ei pääse johtajaksi. Ja tässä on myöskin, täytyy sanoa, ammattiyhdistysliikkeelle siihen, että se on syyllistynyt painostamaan työnantajaa silloin siitä, että minkä takia koulutetaan, jos ei sitten myöskin hyödynnetä tätä koulutusta siihen. Ja tässä olisi oikeastaan molemmille kommenttia siihen, että sekä ammattiyhdistysliikepuolelle että koulutuksen puolelle, että mitä mieltä olette tämän tyyppisestä ongelmasta ja pystytäänkö tätä koskaan ratkaisemaan. No niin, kovaa tekstiä.
jos sopii, että aloitan, niin kun terveisiä tuli ilmeisesti tänne päin. Ensimmäiseksi haluaisin sen virheellisen käsityksen oikaista, että meillä olisi jotenkin huono koulutusjärjestelmä. Minä en ainakaan ole näin väittänyt. Mutta yhtä vaarallista on kuvitella tai heittäytyä siihen tunnetilaan, että meillä ei ole mitään parannettavaa, koska silloin voidaan sammuttaa valot myöskin organisaatiossa. Mutta sitten tähän palautteeseen, mä en tiedä, onko lääkäri hyvä johtaja, se on sitten toinen kysymys arvioida sitä, mutta tietenkin voidaan kokeilla sitten ekonomia tai hallintotieteen maisteria tai jotain muuta osaajasta sen johtamisen näkökulmasta. Meillä ei ole huono järjestelmä, me emme ole huono organisaatio, mutta ei meillä ole varaa kyllä heittäytyä siihen tunteeseen, että meidän osaaminen on kaikista parasta, koska väitän, että ehkä siellä operatiivisella puolella se on sitä, ja siitä pitää ylpeänä ollakin, mutta kyllä meidän pitää kehittää ja kehittyä myöskin sieltä koulutusjärjestelmän kautta kehittää tätä toimintaa. Ja tähän painostamiskeskusteluun en osaa oikein ottaa kantaa, kun en ymmärtänyt, mihin se liittyy, mutta me kyllä keskustelemme, emme painosta, vaan toivottavasti me opitaan myöskin kuuntelemaan palautetta ilman, että se koetaan sitten jotenkin hyökkäävänä tai kritiikkinä tai painostavana. En tiedä, mihin viitattiin tässä. Tervi. Joo, koulutuksen osalta täytyy sanoa, että vaikka meidän pääsykokeet on aika hyvät, mutta siellä on aina välillä semmoista porukkaa, että täytyy sanoa, että ei ihan kestä katsoa peiliin, että hyvällä omalla tunnolla, kun antaa todistuksen käteen ja toivottaa onnea. Eli meidän systeemi on semmoinen, että vaikea siihen on puuttua, kun kaveri on katsottu kelvolliseksi opiskelemaan ja saa opintonsa läpi jopa hyvillä arvosanoilla. Ja täytyy sanoa, että mä kunnioitin sitä kaveria, joka kävi alipäällystökurssin, sai alipäällystön sit viran, teki sitä kuukauden, soitti sitten mulle ja kysyi neuvoa ihan, että mitenkä niin kun viranhaltijana hänen pitää toimia. Hän sanoi näin, että hän on helvetin hyvä palomies, tai helvetin huono esimies. Ja palasi siihen palomiehen hommaan todettuaan, että hänestä ei ole esimieheksi. Jos edellinen vuorokausi ennen vuoron alkamista on maha sekaisin ja särkee päätä ja oksettaa ja itkettää ja ei halua mennä sinne, sanoi, että ei hän kestä sitä. Mä en usko, että hirveän moni sellaiseen ratkaisuun pystyy. Ja se oli kunnioitettava ratkaisu, että hän itse hiffasi, että ei tässä tukka mitään. No, Kimiltä kommentti ja sitten vielä yksi kysymys tuolta. Joo, sen verran pitää vielä siihen todeta, että onko meidän valintaprosessissa joku suuri vika, jos näin tapahtuu, että me valitaan sinne juuri kaikki ne, jotka eivät sinne kuulu sitten, niin se on varmaan hyvä sitten pohdittavaksi sinne, jotka tekee näitä valintoja sitten näissä oppilaitoksissa. Mä en ehkä itse ihan samalla tavalla asiaa näe, mutta en olekaan siellä opistolla töissä ja en ehkä siitä näkökulmasta asiaa tarkastele. Toinen kysymys, että, tai no oikeastaan tämä riitti. Kiitos. Joo, otetaan yksi yleisökysymys vielä tähän ja sitten aikataulu tulee vastaan. Kimmo Kovakka Etelä-Suomesta. Oikeastaan pelastustoimen johtamisen ja johtajien itsetuntonäkökulma tähän ehkä väliin. Esimiestyöskentely on kaikissa organisaatioissa aina valtavan vaativaa, ja sitä se on varmasti pelastustoimessakin, mutta siihen on olemassa universaaleja lähestymiskulmia ja tapoja, joten sitä voidaan hakea muistakin organisaatioista niitä lähiesimiestyöskentelyn oppeja ja kehityksen sisältöjä ja kehittämisen sisältöjä. Mutta sitten tämä kiireorganisaation ja pelastustoiminnallisen johtamisen erinomaisuuteen. Moni tietää, että minä tulen eräästä toisesta organisaatiosta noin niin kuin syntyjäni, olen majuri. EVP käynyt siihen korkeakoulun ja sotatieteiden maisterin tutkinnon ja sitten mä olen vielä palvellut 8 vuotta upseerina, mutta ketään en ole ampunut koskaan. Ja se on jonkunnäköinen puute silloin siinä sotilaallisen johtamisen niin kuin perusnäkökulmassa. Sen sijaan 100 000 pelastustoiminnallista tehtävää vuodessa takaa sen, että meillä on pelastustoiminnan johtamisessa valtavan hieno niin kuin tutkimuskenttä ja operaatiotaidon, taktiikan, menettelytapojen niin kuin kehittämisen mahdollisuuden paikka. Mä olen ehkä huolissani eniten siitä, että osataanko me panostaa tutkimukseen, kehittämistoimintaan, opetuksen sisältöjen niin kuin sen tarvepuolen analytiikkaa ja sitä kautta tuoda viisautta ja sisältöjä sitten siihen koulutukseen ja työhön. Tämä on aika pitkälle kyllä Mervin niin monta kertaa esille nostavan resurssikysymyksenkin näkökulma, ja siitä meidän pitäisi pystyä tulevaisuudessa huolehtimaan. Kiitoksia. Onko kommenttia tähän? No, tähän kommenttiin oli helppo yhtyä, että ei se raha pelkästään ratkaise, että kyllä se
täytyy niin kuin miettiä niitä sisältöjä, mitä on. Ja tässä tietysti täytyy sanoa, että tarvitaan sitten koulutusorganisaation ja kentän välillä keskustelua, että mitä kaivataan. Et joskus täytyy sanoa, nyt en ole ollenkaan niin kuin ärsyyntynyt, vaikka Kimikin istuu vyöressä, niin se keskustelu, että opiston sitä ja opiston tätä, pitäisi olla sitä ja tätä. Ja sitten kun me mennään, kutsutaan meille tai sitten jalkaudutaan kentälle, kysytään, että no, mikä on se konkreettia, niin sitten sanotaan, että no kyllä työ itse tiedätte. Otetaan tähän sillä tavalla, että koska Pia aloitti, niin Pia myös päättää keskustelu. Kiitos. Minusta keskeistä niin kuin tässä koko keskustelussa ja aiheessa on se, että me saadaan tulevaisuudessa tehokkaammin se kaikki voimavara käyttöön, mitä meillä on kentällä. Eli koko se henkilöstö ja heidän osaaminen ja motivaationsa tehokkaasti käyttöön, siihen me tarvitaan sitä hyvää johtamista. Ja yksi asia, mikä nyt ei tässä keskustelussa eikä mun alustuksessakaan tullut esille, niin on tämmöinen koulutuksellinen puffi, eli syksyllähän on käynnistymässä Palopäällystöliiton lähiesimiehille, paloesimiehille, lääkintäesimiehille suunnattu pikkupehko, eli tämmöinen henkilöjohtamisen koulutusohjelma, joka on semmoinen yksi mahdollisuus pienelle joukolle, tosin se ei ole kauhean suuri joukko, joka sinne pääsee hakeutumaan, mutta että jotain koulutusta, jotain ihan uutta on tarjolla, että toivottavasti sinne on kova pyrky sitten kaikista laitoksista ja väkeä tulee, koska aivan ilmeistä kyllä, niin meillä haasteita on tässä ja voimavarat on saatava tehokkaasti käyttöön ja ihmiset jaksamaan työssä mahdollisimman pitkään. Näihin sanoihin on hyvä päättää. Kiitos kaikille. Annetaan aplodit panelisteille ja Pialle.